Tässä loisteliaassa valtakunnassa asui nuori prinssi. Hän oli kiltti ja rohkea, mutta hyvin yksinäinen. Se teki hänet kovin surulliseksi. Prinssillä oli monia tärkeitä tehtäviä. Joka aamu hän nousi aikaisin kastellakseen puutarhansa kauniita ruusuja. Prinssi rakasti kukkia kovasti. Niiden kauneus ja tuoksu ilahduttivat häntä. Eräänä päivänä kävellessään ruusutarhassa hän ei huomannut, kuinka pimeä oli tullut. Taivaan tähdet muuttuivat niin kirkkaiksi ja suuriksi, että tuntui, että niitä pystyi koskettamaan käsillä. Yhtäkkiä kaukaa kuului hämmästyttävän kauniita ääniä, jotka sulautuivat kauniiksi melodioiksi. Nämä kauniit äänet tekivät prinssin niin iloiseksi, että hän halusi heti tietää, mistä ne olivat peräisin. Prinssi nousi heti hevosensa selkään ja lähti etsimään. Monta päivää hän ajoi kivisiä ja pölyisiä teitä pitkin kysyen kaupunkilaisilta, olivatko he kuulleet kauniita ääniä. Ohikulkijat vain kohauttivat olkapäitään hämmentyneinä. Etsinnät eivät tuottaneet tulosta, joten prinssi palasi pettyneenä palatsiin. Illalla hän meni kävelylle ruusutarhaan. Prinssin suru oli niin suuri, että kaikki puutarhan ruusut tunsivat sen heti. Sitten yksi kauniista ruusuista kumartui häntä kohti ja kuiskasi, "Rakas prinssi, älä ole surullinen. Autan sinua. Ota taikaterälehteni. Se näyttää sinulle oikean tien ja auttaa sinua vaikeina aikoina." Heti ruusun sanojen jälkeen tuuli tarttui terälehteen ja prinssi alkoi seurata sitä. Prinssi käveli pitkän aikaa metsien ja vuorten halki, kunnes päätyi syvään luolaan. Siellä oli niin pimeää, että hän eksyi sinne. Taikaterälehdestä tuleva kirkas valo kuitenkin valaisi prinssin polun. Hän astui rohkeasti eteenpäin. Lopulta prinssi tuli ulos luolasta. Hänen eteensä avautui kaunis, kukkia täynnä oleva aukio. Perhosia liiteli kaikkialla ja linnut sirkuttelivat iloisesti puiden oksilla. Yhtäkkiä prinssi kuuli samat upeat äänet, jotka olivat tuoneet niin paljon iloa hänen sydämeensä. Katsellessaan ympärilleen hän huomasi kauniin tytön, joka oli prinsessa naapurivaltakunnasta. Hän istui kukkien keskellä ja soitti huilua. Tytön upean musiikin ja kauneuden lumaama prinssi rakastui ensisilmäyksellä. Saatuaan tietää prinssin rohkeudesta ja kiltteydestä rakastui prinsessa häneen koko sydämestään. Pian prinssi vei rakkaan prinsessan palatsiinsa ja meni hänen kanssaan naimisiin.
Vuotta myöhemmin heille syntyi ihana lapsi ja he kaikki elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Saatat kysyä, mitä tapahtui taikaruusuille? Ruusut kukkivat ja tuoksuvat edelleen tämän loisteliaan valtakunnan puutarhoissa.